tervetuloa hotelli Scandic Espoo, sporttiravintola KG. Teemme täällä erikoishaastattelua Noora Rädyn kanssa. Tämä ohjelma tehdään yhteistyössä G-median ja Helsingin lähiradio 100.3 MHz. UG! Noora Räty, ollaan melkein sun lapsuuden maisemissa. Kerro katselijoille hieman sieltä menneisyydestä. Miten aloitit peliurasi ja oliks heti kristallin kirkasta, että meet tolppien väliin? Kyllä se oli aika kristallikirkasta, että maaliin mennään. Mä muistan, mä olin joku 4-vuotias ja me oltiin mutsin kanssa pyöritty sit Broidin reeneissä ja iskä valmis veljenjoukkuetta. Sitten mä vihdoinkin pääsin kiekkokouluun, kun mä olin 4 ja sitten mulla oli äidin semmoset omatekemät kilpiä rällä kädessä jo siellä kiekkokoulussa. Ja sitten aina kun kiekkokoulussa pelattiin pienpelejä, niin sitten mä menin siihen mini-minimaaliin, vaikka ei olisi saanut, niin aina mä vaan menin sinne. Mitä järkeä on ruveta tykiruuaksi miesten lätkäsarjaan, tehdä itsestään reikäjuustoa, kun sä olisit voinut silloin 4-5 vanhana valita saman uraputken kuin esimerkiksi Kiira Korpi ja Laura Lepistö? Musta ei vaan kyllä ikinä olisi taitoluistelija ja voinut tulla, kun mä oon kankea kuin rauta kanki. Että ehkä sen takia se jääkiekko oli parempi mulle, että mä oon semmonen rämäpää. Ja en myöskään ikinä olisi pystynyt siihen, että yksilölajia harrastaa tavallaan. Pitää kuitenkin aina päästä joukkueessa touhumaan ja olla ne kaverit siinä. Et golfia mä joskus yritin, mutta mä pitkästyin aika nopeasti siinäkin lajissa. Sulla on varsin vakuuttava ura. Pronssia Vancouverin olympialaisissa, MM-skavoissa pronssia 2008, 2009 ja 2011. Eli mikä sulle on maistunut parhaalle näistä mitskuista? Eihän tietysti olympialaisia mikään voita. Kyllä se oli aika makea tunne, kun Ruotsi voitettiin jatkoajalla Vancouverissa. Ja se on niin kuin maajoukkouralta jäänyt eniten mieleen ja ne tunteet sen pelin jälkeen. Mutta sitten on myös noin kaksi yliopistomestaruutta, mitä tuolla Jenkeissä voitettiin. Et sieltä on kaksi semmoista. Sieltä ei mitallia saa, mutta sieltä saa semmoisen kivan About Stanley Cup-sormuksen, koko sen bling bling sormuksen, ja niitä on kaksi tullut tuossa voitettu. Ja viimeisenä kaudella kävi sitten niin, että voitettiin kaikki 41 peliä eikä hävitty kertaakaan. Niin se oli aika hyvä fiilis sen viimeisen pelin jälkeen, että ei tullut kertaakaan takki koko kauden aikana. Mikä on se olympiahenki? Sitä urheilijat hehkuttaa, että se on kansojen ja eri lajien kohtamispaikka. Mikä siinä on niin ainutlaatuista? No ehkä mikä itteisiin kiehto on se, että pääsee tavallaan seuraamaan niiden muiden lajien huippu-urheilijoiden arkea ja näkee, miten ne hoitaa sitä arkea ja miten ne reenaa. Se niin läheltä pystyt kuitenkin seuraamaan siinä. Ja sitten se, miten tavallaan esimerkiksi Suomen joukkue puhaltaa yhteen hiileen. Se on ihan sama, onko sun nimi Teemu Selänne tai Noora Räty, niin siellä ollaan tavallaan kavereita siellä kisakylässä. Nuorena urheilijana päätit 2014 Sotsissa kirvelevän tappion jälkeen puolivälierissä nimenomaan Ruotsiin vastaan, että nyt riittää. Kuinka paljon tämä vastustaja ja itse tappio vaikutti päätökseen? Ainakin mun saamien tietojen mukaan sä olit päättänyt kuitenkin jo asiasta ennen olympialaisia. Mä oon kaiken tavallaan nähnyt ja kokenut ja naisiakin kuin puolella, että mulla ei enää mitään, mulla ei ollut mitään saavutettavaa tavallaan, että mä en pystynyt enää haastamaan itteeni, niin sit munkin oma motivaatio laski siihen. Tietysti olympialaiset motivoi niin paljon, että siihen asti mä sit jaksoin vielä reenaa ja paiski itteni eteenpäin. Päättyi isoon pettymykseen se turnaus, mutta sit sen turnauksen jälkeen kävi se ihme, että Kiekko-Vantaa otti mut heidän mukaan, niin mun ura sai jatkoa ja sittenhän löytyikin aivan erilainen motivaatio reenaamiseen ja pelaamiseen, niin nyt voi sanoa, että tällä hetkellä jo en ole varmaan ikinä en ollut näin motivoitunut reenaamaan ja pelaamaan. Pikkusorsat kertovat, että myös muualta tipahteli tarjouksia. Olympialaisten jälkeen mä tein sen sopimuksen sinne Kiekko-Vantaaseen ja sitten se 2014-2015 kausi meni siellä Kiekko-Vantaassa. Ja nyt sitten viime keväällä oli taas tarkastelun paikka, että missä haluaa pelata. Mä tiesin, että mä en enää Vantaalla jatka, kun siellä tuli tämä IFK-yhteistyökuvio, niin siellä oli maalivahteja kuin Pipo,
ja mä en sinne penkille enää halunnut lähteä istuun, niin sit piti miettiä, että jäänkö jenkkeihin pelaa miesten sarjaa vai jenkkeihin tähän uuteen naisten ammattilaissarjaan. Ja Ruotsista oli tarjous ja Suomesta oli pari tarjousta tuolta maakylistä. Ja sitten vielä oikeastaan tuossa syys-lokakuussa jo mietin, että mietin vielä, että missä mä haluan pelata. Et mä olin jo periaatteessa päättänyt, että mä pelaan jenkeissä, mutta sitten tuli yhtäkkiä vaan puskan takaa tarjous KIT:stä ja sitten mä tartuin siihen kiinni. Et nyt tämä kausi sitten mennään KIT:ssä. Mielenkiintoinen mahdollisuus myös niin sanottu naisten NR. Jos rahaa olisi ajatellut, niin olisi pitänyt tarttua syöttiin, että sieltä olisi vain semmoinen 6 kuukauden aikana sanoa about 25 000 dollaria palkkaa ja New Yorkin joukkueessa tuli tämä tarjous, mutta mikä mua siinä jäi vielä epäilyttää ja miksi en tarttunut siihen oli se, että siinä on vain 4 joukkuetta siinä saarissa ja ne harjoittelee kerran tai 2 viikkoa ja vaan 18 peliä koko kauden aikana. Niin se ei ollut niin semmoinen ammattimainen ja haastava tarjous, mitä mä olisin halunnut. Löytyykö eroja ja minkälaisia ajatellen sitten tätä kotimaista jääkiekkosarjaa? Mä voisin väittää, että meidän olosuhteet siellä mun yliopistossa oli paremmat kuin monella SM-liigajoukkueella. Että se koppi oli ihan tip-top ja 3 täyspäiväistä valmentajia, jotka tienasivat kaikki yli 100 000 kaudessa. Ja huoltajakin on ennen ollut Minnosta Wildin päähuoltaja, niin sekin kertoi kuinka tip-top aina koppi oli ja mitä siellä oli tarjolla. Ja varustetta sai niin paljon kuin halusi, kun Suomessa kuitenkin naisten SM-sarjassa kaikki ostaa itse varusteet ja mailat. Ja pelaa liian jäykillä mailoilla sen takia, ettei ole varaa ostaa kunnon mailoja. Ja se on niin kuin ero kuin yöllä ja päivällä se naisyliopistokiekko siellä ja Suomen naisten SM-sarja. Se oli se meidän joukkojen kausibudjetti, oli sen 2,5 miljoonaa. Ja aina lähdettiin päivää ennen peleihin bussilla ja yövyttiin 5 tähden hotelleissa. Ja käytiin aina ulkona syömässä joukkojen kanssa, että siellä ei paljon sitä rahanmenoa tavallaan mietitty. Ja mikä siellä oli mun mielestä parasta, niin oli se meillä oli aika hyvä haippi siinä joukkojen ympäri, niin meillä kävi semmoinen 2-3 000 katsojaa per peli siellä. Että sen 3 000 meidän hallin veti ja aika usein se oli täynnä. Onko joku semmoinen, kun sä katot sitä peliä sieltä maskin takaa, onko joku asia, mitä haluat muuttaa säännöissä tai jotain muuta? No, naisiäkin, jos siis puhutaan, niin mä muuttaisin heti, että saisi taklata. Et ihan sama miehissäkin on pieniä pelaajia, isoja pelaajia, sama se on naisissa. Sitten jos puhutaan yleisesti jääkiekosta, niin mun mielestä Suomen kaukalot on aivan liian isoja. Pienentäisin kaukalot NR-kokoon, se peli nopeutui, se kaikki semmoiset pikkunätti läpy takatolppa syötöt pois ja se peli suoraviivastuisi enemmän. Jos puhutaan vaikka fanikulttuurista, niin se, että suomalaiset oppisivat kannustaa omia muuloinkin, kun tehdään maali tai hyökätään. Ja jokaisen joukkueella on tietysti se oma faniydin. Vieressä on esimerkiksi Väinö Gretzkin ja Teme Selänteen kuvat, niin kuka oli tai on sun esikuva jääkiekossa? No kyllä tietysti Teemu Selänne, että mä muistan vieläkin pienenä, kun mä sanoin näille, että nyt leikkaa mulle samanlainen tukka kuin Teemu Selänteellä on, mutta ei se sitten suostunut jostain kumman syystä. Mutta sitten maalivahtipuolella Jarmo Myllys on aina ollut semmoinen, ketä on tykännyt katsoa, jos pelasi Espoon Bluesissa, me käytiin aina isän kanssa katsoa Jamon pelejä. Ja sitten oli Torontossa semmoinen maalivahti Curtis Joseph, niin se oli kans. Mainitsit erittäin tärkeän asian, mikä usein Suomessa monen lajin pelikulttuurista puuttuu, eli yksi tärkein lihas on aivot. Moni ei lähtisi tykinruuaksi sinne miesten sarjoihin, niin se vaatii varmaan henkisestikin jotain enemmän. Joo, mä oon aika tämmönen kova niin kuin mielikuvaharjoittelija. Että mä niin kuin, jos on vaikka joku peli, niin siinä päivän mä teen semmoista mielikuvaharjoittelua, niin kuin ihan päässä vaan torjun kiekkoja. Ja sitten on se, niin kuin, että kaikki negatiiviset asiat blokkaa. Niin kuin, että jos kuka tahansa hallilla, jos joku pelaaja tai joku ihminen on negatiivinen, niin mä niin kuin kokonaan blokkaan se ihmisen ja kaikki sen ajatukset. Että kaikki ajatukset, mitä ennen peli on positiivisia. Ja sitten vähän semmoinen niin kuin, tavallaan ennen peliä, jos ajattelin itse, niin musta tulee semmoinen, en nyt ehkä näytä sitä ulospäin, mutta tulee semmoinen vähän ehkä leija tavallaan, että mä niin kuin sanon itselleni pään sisällä, että sä oot paras, sä oot hyvä. Niin kuin semmoista itsepsyykkausta tavallaan. Että sitten yli vaikka menee johonkin vessaan ja peiliin edes niin kuin psyykkaa vaan itteensä. Että se on niin kuin semmoista mentaalimaailman juttuja. Jokaisella on varmaan ne omansa, miten valmistautuu sit siihen. Mutta mulla on se, että niinku mä en mitään negatiivisia ajatuksia halua kuulla ennen peliä.
maalivahdin unelma. Oletko onnistunut maalin teossa joko peleissä tai reeneissä? Toi mailapeli ei ole ihan vahvuus, mutta kyllä se on kyllä. Mä siellä yliopisto sanoin mun coachille, että sillä viimeisellä kaudella, että mulla on kaksi tavoitetta tälle kaudelle, että tehdä maali ja voittaa mestaruus. No mestaruus me voitettiin, mutta maali jäi tekemättä, kun se sanoi, että mä en saa yrittää maalia, ellei me johdeta kahdella maalilla. Ja vastustetaan maalivahtia pois, mutta sitten me johdettiin aina niin monella maalilla, että vastustaja ei ottanut maalivahtia pois, niin ei tullut edes semmoista paikkaa tehdä sitä maalia. Joo, ja nyt tulee tietysti tämä historiallinen tapahtuma mieleen. Olisitko ikinä uskonut, kun aloitit urasi, vaikka sitten Kiekko-Vantaalla, että jonain päivänä tuut pelaamaan virallisen jääkiekkomatsin, missä myös toisessa päädyssä on naismaalivahti? Nyt tuossa syksyllä, kun tuli toi tarjous ja tavallaan allekirjoitussopimuksen tuli julki, niin Twitteri alkoi heti täyttyä, että 28.11. että Räisänen vastaa Räty. Ja kyllä sitten mä tajusin, että ai niin, että meitä onkin nyt kaksi, että vähän siistiä, että ei enää tarvitse olla ainoa tavallaan uranuurtaja, että nyt meitä on kaksi, ketä on todistanut se, että pystytään pelaamaan miehissä. Niin helpottaa tavallaan sitä munkin roolia, että ei ole enää se yksinäinen lintu siellä. Erittäin, erittäin iso juttu naisjääkiekolle. Mikä on tähän asti sen uran hauskin tapahtuma jäähallin ulkopuolella? Vaikka kun ollaan voitettu mestaruus ja käyty se meidän Minnesota joukkojen kanssa Wildin pelissä ja ollaan oltu jäällä ja siellä kaikki 12 000 ihmistä nousee seisomaan ja taputtaa, niin se on kyllä aika hyvä fiilis. Ja kutsu Valkoiseen taloon siellä Obaman vieraana on ollut aika hienoa. Ja no esimerkiksi viime vuonna mun mielestä oli aika siistiä, että pääsi tapaamaan David Hasselhoffia ja oli vieraana Possessa ja kaikkea tämmöistä. Mitä sä teet vapaa-aikana? Eli elämähän ei voi olla pelkästään lätkää. Voi joo, rakastan pelaamista, mutta tykkään myös tehdä paljon muutakin. Et sit kun en ole jäähallilla, niin haluan tehdä kyllä ihan jotain muuta. Et käyn paljon salilla ja sit käyn paljon just alkaa isovanhemmat olla siinä ja sitten heillä on enää monta vuotta jäljellä, niin heitä paljon tapaamassa ja kavereiden kanssa syömässä ja leffoissa ja sitten välillä vammakollen sohvalla ja katson Netflixiä ja eri TV-sarjoja. Ja sitten käyn tietysti iskä ja äiti viihdyttää, kuitenkin ollut maailmalla niin kauan, niin ne on tietysti ihan fiiliksissä, että tyttö on taas Suomessa, niin aika tämmöistä sosiaalista meininkiä. Mitä Noora Räty haluaisi vielä jääkiekossa saavuttaa? No jotain, niin kuin, että miesten puolella olisi se ykkösmaalivahti ja voittaisi niin kuin miesten jääkiekossa jotain. Se olisi niin kuin yksi. Ja sitten tietysti 2018 olympialaiset, ne on tuossa niin kuin kahden vuoden päästä jo. Niin sinne kun lähdetään, niin tietysti lähdetään parantamaan sitä Sotsin sijoitusta. Mutta sitten mikä mullakin on just sellainen, että niitä pronsseja on voitettu jo ihan tarpeeksi. Et tavallaan sen pitää olla vähän toinen Miracle on the Ice, jos halutaan jotain muuta kuin pronssia voittaa. Mutta ei sitä koskaan tiedä. Siihen tehdään töitä ja kaikkeen me annetaan sitten kahden vuoden päästä sieltä. Mitä terkkuja haluaisit lähettää tyttö lätkäjunnuille? Sen ainakin, että ne on valinnut hienon laji. Et nyt on viime aikoina kuullut, että niitä on aika paljon jotenkin dissattu, että ne pelaa jääkiekkoon. Mutta se on ihan jääkiekkoon naisten laji siinä, missä pojillakin. Ja paljon on harrastajia tullut lisää. Ja sitten vaan unelmoi suuri, että ei tyydy vähän. Itsekin aina vähän semmoinen, että jotain kun on saavuttanut, niin ei sekään riitä, että sitten haluaa saavuttaa vaan lisää, että nälkä kasvaa syödessä. Ja pääasia se nuorilla, että on kivaa ja on paljon kavereita hallilla. Kysytäänpä nyt tässä vaiheessa formulakautta. Kumpi, Räikkönen vai Bottas, ja haluaisitko itse testata Formula 1-autoa? Todellakin haluaisin, että se on niinku yksi, joko haluan formula-auton kyytiä tai ralliauton kyytiä. Ihan vaan, että musta olisi niin siistiä nähdä, että miltä se oikeasti tuntuisi ja se fiilis, mikä se auton siis olisi. Kun mitä enemmän adrenaliinia, niin sitä parempi mun mielestä. Kyllä mun pitää tuohon sanoa, että Kimi Räikkönen, että mitähän mä olin joku 10-11-vuotias, niin Kimi oli meidän reeneissä. Se oli aika makea juttu meille pikkujunnoille silloin, niin kyllä siitä lähtien on ollut pienoinen Kimi-fani. Ketä Noora Räty pitää ehdottomasti Suomen parhaana urheilijana vuonna 2015? Jos yksi pitää sieltä nostaa, niin nostaisin ehkä Roman Eremenkon. Voitti kuitenkin Venäjän liiga. En tiedä voittiko maalipörssi, mutta valittiin kuitenkin parhaaksi pelaajaksi siellä. Ei ole mikään pippofutisliiga siellä kyseessä, että se on kova teko. Ja
liputan Romanin puolesta, että jos vertaa häntä muita Suomen futispelaajia, niin on kyllä aika paljon edellä. Miten vietät joulua? Se on 21. päivä lähtee tuosta lentokoneen lentokentältä ja 8 viikossa Taimaaseen äidin kanssa. Et siellä menee joulu ja uusi vuosi. Mä oon ajatellut, että mä ehkä jättäisin jopa tuon koko kännykän ja kaikki elektroniikatkin tänne Suomeen. Ja oon siellä piitsillä ja otan sen kookosjuoman käteen 8 viikoksi. Kiitos Noora Räty haastattelusta. Tsemppiä vuodelle 2016. Ja Klaara Vappen, eli oikein hauskaa joulua. Ja nyt syödään kinkkua.